tässä on sitten laululeikki ja sen jälkeen sitten minä olen pystynyt tehtyä muutama kappale ja soitan metron. Hyvä lailla. Hyvä. Kato, onpa hieno näkösi. Siellä on meidän tavalla. Jäädään vähän kyllä kuuntelemaan iltalaulua. Mitä se? Ei, se on tässä ihan. Niin, ja katsotaan viimeisen kerran ne muovit, mitä tässä näkyy. Niin. Otetaanko kuva? Otetaanko kuva?